Tehdäänpäs tästä joulupuurot minulle ja George Kuomalle. Onpa kiva olla täällä kartanon omistaja. Minun perinoilla voisin viettää todella onnistuneet joulujuhlat. Ja nyt minä teen ne puurot. Ei maista ennen kuin lisään aineksia. Joo, lisäaineksi kanelia. Mitä sä puuhaa siellä syö? Minä teen meille joulupuoroa, Kuoma. Vähän... Se on loistava, Edgar. Mutta muistatko, meidän pitää jakaa vielä joululahjat vähäosaisille. Joo, olet oikeassa. Pakko viedä nämä lahjat. Viedä ne kivoille lapsille ympäri maailmaa. Autetaan pukkia tässä hädässä.